Onks tää sprinttinappi? Mikä se on? Oi, nyt on hyvät kassit. Kaks rakkaa! Katsotaan kun harkataan. Oikein hyvää päivää kaikille, se on Sakkabilistera taas ja tervetuloa tänne Overwatch 2 pariin. Tähän pelin julkaistiin tossa aika pitkä aika sitten, season 10, mutta ei muukastaan kiinnostaa tehdä videota siitä. Mutta nyt tähän on tullut tämmönen uusi pelimuoto nimeltä Mirrorwatch, jossa nämä uudet, tai tämän pelin herot, on saanut uusia abilityjä. Kuten me tästä taustalta, niin tämän seasonin Mythic Skin on tosiaan tommonen niinku paha mersi, ja Jungvista on tullut niinku hyvissä tässä, niin tämän seasonin teema on nimenomaan se, että hyviksi tulee pahoja, ja sitten pahiksesta niinku hyviksiä. Niin tosiaan tässä on tämmönen pelimuoto, mikä antaa näille hahmoille uusia abilityjä, joita mennään testaamaan sitä, koska mä en tosiaan pelannut sitä ollenkaan. Ilmeisesti se on arcadeissa ja täältä. 5v15 Mirrorwatch. Try out brand new abilities in this mirrored reality. Kyllä. Eli tää on niinku feikki todellisuus. Ai tää on, jes, tää on roolkuveuta. Kyllä, kiitos. Millä mä haluan pelata? Onks nää kaikilla hahmoilla niinku joku uusi ability? No okei, okay. Mä laitan noin kaksi päälle, koska mä en halua pelata supportilla. Ai, okei, laitetaan vaan kaikki päälle. Okei, Oasis, come on. Mun yksi inhokimapeista, jopa inhokeimmappi. Okei, tässä ei oo hirveen iso hahmovalikoima. Et aika harvalla hahmolla on uusia abilityjä. Okei, mutta tässä on kaikki nää niinku pahat skinit sun muuta. Nice, eli Brigitte, Mersit, Zenyatta. Oho, Zenyatta näyttää päheeltä. Okei, mä en malta oottaa. Okei, näitä on näin vähän näitä hahmoja, joilla on näitä uusia abilityjä, niin on tää silti siistiä nähdä hahmoilla uusia abilityjä. Eli otetaan Mersi. Eli onks tää niinku... Mä näin jotain klippiä jossain TikTokissa, että Mersi tekisi jotenkin damagea tai jotain. Ei toi niinku, toi hiilaa ihan normaalisti antaa. Oho, kattokaa mitä toi näyttää toi säde. Herran jumala. Ei tarvi noissa ostaa battle passia ja sai Mythic Mirrors skini. Nice. Okei, mikä toi L2 on? Se ei oo niinku revaus, vaan se on joku damage juttu. Tracer! Siinä. Tracer kuole! Se ei oo iso HP:nä. Ui, milloin mä pystyn käyttämään tää sakeli? En mä tiedä milloin tää pystyy käyttämään tää L2. Ottakaa minua! Ei oo itseni, että saa hiiliä siitä. Loistavaa. Juuri näin. Hyvä, hyvä. Sieltä. On se tietää, mikä tää uusi ability on. Sitä ei niinku pysty käyttämään ainakaan nytte. Ei, älä nyt kuole taas. Just pääsin tänne. Come on. Miten tätä uutta abilityä pystyy käyttämään? Okei, mä pystyn silti revaamaan. Hetkin, onks täällä mitään uutta abilityä? Reimagined abilities. What? Mikä tää uusi ability on? En minä tiedä. Noni, ammu se. Ei sitten. Pystyis mä katsoa tänne tää mun... Mä en niinku ymmärrä nyt yhtään, mikä tän sakeli... Ei toi L2, se oli ihan perus revaus. Aha. Joo, damage kilpi, herran jumala. Reiskalla on damage kilpi. Sakeli... Baptisten ulti. Mutta kilpenä. Ui. Siitä. Revataan sinut. Aa, toi revaus on tommonen nopee, mut hetkinen, eikö se aina olla aika nopee? Vai mikä tämä on? L1. Miten sinä olis voinut tehdä? Sinä olis voinut tehdä jotain. Mä en ymmärrä, mä vasta opettelen. Hei, come on, en mä tiedä mikä tää juttu tällä on. Tää on varmaan tuskallista kattoo, kun tää varmaan tiedätte. Mä en oo koskaan elämässäni voinut näin huonosti. Tänne joku teistä pelaa Overwatchia. Ui, siitä hiiliä sulle. Näin, ainakin mennään näillä tai uusia abilityjä, mutta mikä mun uusi ability on? Oho! Mä pystyn ampumaan räjähteitä! Mitä noi minijutut on? Okei, ammutaan räjähteitä. Niin ei hirveesti tee kyllä mitään damage. Auki, jos on kunnolla, niin sitten tekee paljon damage. Oi, se oli killäpi. Helvetin Zarua. Zarua on niin perästä vastassa. Mä en hirveesti tehnyt tässä yhtään mitään. Vasta nyt opin, eli ulti on tällä eroa. Sitten jos joku tyyppi kuolee, sä voit jotain tehdä sinne R1:llä. No, me saatiin tää roundi. Popi vasta tuossa ihan lopussa, mitä tää niinku tekee. Tai niinku, ulti ei oo semmoista hiilaamista, vaan semmoista ampuu räjähteitä. Sitten jos joku oli kuollut siinä, niin sä pystyt jotakin tekemään R1:llä, mutta mä en oo kerennyt katsoa mikä se on. Mut kyllä mä nyt illästi haataan vaihtaisin haamua tässä. Se siitä mersistä. Sen jättää on varattu. Otetaan Brigitte. Mitä Brigitellä eroa? Mä en näe mitään eroa tällä. Okei, tässä on joku tämmönen erilainen mittari tässä kilvessä. Eli pitäis mun ottaa demokeita, että mä saan tuota mittaria eteenpäin. Vaan mitä mä saan tuota mittaria eteenpäin tässä kilvessä? Jaas. No. Reiska, totta kai sun pitää mennä yksin sinne. Oh, for God's sake. Älä nyt menee vielä. Mä haluan hiilaa sinua. Ei sitten. Oo siellä vaan. Mulla on ihan fine. Siitä. Ui. Saanko mä sitä ollenkaan eteenpäin? Miten tuo saa tuota mittaria eteenpäin? Laitetaan tuolla ihan turhaa hiili. Ai.
miten te tota mittaria saa eteenpäin? Mistä täällä pystyy lukemaan hahmojen tietoa? Mä en tiedä yhtään mikä nappi se on. Mä ajattelin pelata blindina tätä näköjään Mirror Watchia, että mä en oo niinku katonut mitään huutakaan tästä, mutta se oli näköjään virhe sitten, kun mä en tiedä yhtään mitä mä teen tällä hetkellä. Herran jumala, mitä mä just äsken tein? Teinkö mä jotain uutta? Mä en tiedä. Kun mä kuolen koko ajan, jumalauta! Nyt, tässä! Saanko mä sitä mittaria eteenpäin? Vittu, mä kuolen koko ajan! Nyt! Ei osunut toi tässä, eiku eiku se tulee damakesta toi mittari eteenpäin. Okei, nyt mä oon joku ihmeen uusi juttu. Mitään sulle hiilia. Mä en osunut sillä. Just kun mä sain se. Apua, mitä mä teen tällä hahmolla tässä mapissa, mä en tiiä. Hyvä, onks kaikki kuollut? Okei, eli toi mittari tulee, kun mua amputaan tuo mun kilpeä. Ainakin siltä se vaikutti. Ei se kai se jotakin voimakkaampi dashi tai jotain, mä en tiiä. Tiriririitti, jos sitä osua muhun, niin se on tyhmä toi bastioni. Mä pääsin niin helposti karkuun tota. Voitteko tulla niinku tänne päin, hei sieltä? Vastustajat on täällä. Kyllä sitä tälläinkin saadaan sitä mittaria eteenpäin. Mitä se tekee? Mä en pääse katsomaan, mitä toi uusi apilöity tekee. Kun tietäis, mitä tää apilöity tekee. Siitä hiileä sinulle. Tässä nyt. Sain ultin, mutta tää roundi päättyy jo nyt. Eiku ei pääty. Siitä. Yritän vaan. Näin. Nyt mulla on mun dassi. Mä yritän mennä päästä katsoa, mitä tää tekee, tää uusi dassi. Siitä. Siitä! Joku räjähdysdässi, niin se onpa voimakkaampi dässi, onpa mielenkiintoista. Hei, tosi mielenkiintoista. Sä oot tuon mittarin täytä, tekee vaan kuin räjähdysdässi. Kuvittelen, että se on jotain vähän mielenkiintoisempaa, kun kauhella vaivaa on yrittänyt saada sitä, mutta ei sitten mitään. Vähän pettymys. Siitä, dässi! Älä heitä! Vittu, sitä pulssipommia minuun! No kokeillaan nyt Anaa, koska mä pääsin testaamaan jo, mikä toi Brigitte napilit jo. Eli Analla on joku juoksu. Tämmönen niinku dässi. Onks täällä muuta? Aika leimästä on vaan tämmönen yksi syöksy tai tämmönen. Onko se toi voisi olla hyvin muutakin Analla? Ei oo, mutta voisi hyvinkin olla. No syvä muutos jos olis. Onko se oikeesti vaan tämmönen? Siitä... Vähän vaikea hei osua. Tämä ei pysy yhtään tuota laserin perässä. Mä en osu sinuunka. Come on, mä oon ihan hyvä Analla yleensä. Paitsi nyt. Heitään myrkkyä sinne. Oi. Miten mä voin heittää ton saakelin myrkimusta ohitte? Tai ton hiili? Siis onks Analla oikeesti vaan yksi dassi muutettuna? Se on ihan leem, jos on. Enää mulla on Zinjata testaamatta, mutta meillä on kai tiimissä Zinjata, kun ei oo. No ne saa tän, mä voin ottaa Zinjatan tästä. Päästään testaamaan supportit kokonaan. Mut joo, tähän mielessä kyllä niinku ainoa siisti opillut näillä supporteilla on ollut toi Mercyn ultin vaihto. Sillä Discordia sinuun. Oi, älä osu muu. Mun hiili on tuolla. Toi reiskutu meni vähän sooloille ja sinne tyhmä. Ei sitä voi muuta sanoa kuin tyhmä. No se kuoli. Sieltä vähän hyvää damakea tohon. Hyvää damakea, näin, loistava. Loppukirja, mä oon pelannut tämän matsin ihan paskasti. Vaikka mä oonkin johdolla, tai tällä hetkellä tasoissa. Noin, sieltä. Come on, tiikeri. Onks täällä? Täällä on vielä Tracer jossain. Tää Tracer on kyllä ihan paska. Se ei, niinku, se ei tee mitään yhtään meidän tiimille, se vaan heittää sen sakeliin pulsepommin koko ajan. Mut se ei niinku tee mitään damakea pyssyillänsä. Aha, siitä. Lutataan. Tää! Ai sakeli, kun on vaikee osua. Oi! Oho! Mä aloin heittää näitä nopeemmin. Okei, täällä on joku sapilito täällä sen jälkeen, että se pystyy niinku ampuu nopeesti näitä. Joo, joku tällä oli. Mä en tiedä, miten mä sain sen aktivoitua, mutta heitti tosi nopeesti niitä juttuja. Siitä. Reinhardille vähän. Hiiliä. Mä en tiedä miten äsken sain ullokattua se. Miten mä tein sen, mä ammuin tosi nopeasti yhtäkkiä. No niin, täältä takaa, kilven takaa. Tekee hyvää damage. Oi. Heroes never die. Oi, onks mä kattaa mun ulti? Pitääkö sä kattaa johonkin pelaajaa? Miten tää käytetään? Mitä? Mikä tää on mun ultio? En mä tiedä mikä tää mun ultio. Pitääkö mä tekin enemmän damagea vai mitä mä teen? Ai saakeli. Ei osu. Mä käytin äsken ultiin, se ei ollut sen jättää perus. Mä ajattelin pelastaa ton reiskaa henkeen, mutta se ei ollut se perus ulti. Onko sulla joku ihan ihme ulti? Mä en käynyt kattoo yhtään, mitä se teki. Sieltä hyvää damakea. Payload is ours! Nyt Tracer on kyllä ihan lovi. Hello! Mitä? Ei saa, kun toi bastionin ulti summona jotain kätyreitä. Pikku kätyreitä. Ui. Oi. Mä en kerkeä kyllä nyt tehdä mitään tässä. Come on! Saan vähän pelattua hyvin tässä.
Eli kun sen käyttää, siis sen, että saa jollain nopeampia lyöntejä, ja ultia käytössä saa voimakkaampia lyöntejä ilmeisesti. Vau. Wow. Okei, mikä toi just antoi mulle toi saakeli sompra? Ui. Hyvä damakea sieltä. Meidän pitää krupappaa, hei. No tämä saa aini chiiliin. Sieltä, ai jättä mitä damakea. Varataan. Tää! Eikö osunut yksikään niistä, come on. Kato, okei, mä oon tasanpa nopeammin. Mä en tiedä milloin mä oon mun nopeammin. Joku musta niinku alkaa tapahtua mun hahmossa. Sieltä käytetään ulti. Eli pull drapataan tähän joku juttu. Olis toi mun tekosia vai kenen tekosia toi? Eikö toi oli sompran ulti? Mä en tiedä mitä tää mun ulti tekee. Ui sieltä. Come on, se on ihan lovi. Ei, se käytti ultinsa myös. Ainakin tää payload on nyt meidän. Tappakaa se sakeli. Kuka on ne sun senkeltä sakeli mersiä sieltä. Hello! Siitä. Kuolee sinne. Heitään sulle hiiliä. Ei nyt saa sitä payloadia. Pitää vähän ennustaa mihin toi liikkuu ja sit siitä. Noi. Sinne meni. Heitään sulle hiiliä. Nyt on vähän jänskä tilanne. Ui, hyvä damage, mutta mä en pysty olemaan siinä pidempään. Hyvä reiska! Noin, mä saan pinnattua se. Ui, kilven takaa ammuta. Herran jumala tai jänskä. Ei, mä heitin hiili vähän pois siltä reiskalta. Noin. Mä aloitan sampua vähän nopeammin. Enää. Miten mä osun tohon saakeli meresiin? Mitä juttaa toi meresi? Ei kyllä nyt heittää ultia. Tää on sitten mitä toi ulti tekee, niin sillä on väliä. Ei sillä on mitään väliä. Tämähän sillä ehkä jotain vastustajat tietää, vai tiimeriset tietää. Saakeli mersi, tai persi toi mersi, kun se leijuu niin pitkään tuolla ilmassa. Siitä, bastioni menee sinne. Heitetään tähän tämä. Mitä tää mun ulti tekee? Alaks mä ampun nopeammin, vai mitä mä teen? Mä en tiedä, tossa on joku ihme juttu. Mä vaikea ymmärtää, mitä naurutapelut tekee. No on sen verran piiossa naurutapelut kuitenkin. Välillä mä oon ainakin nopeammin, sen verran mä oon huomannut. Siitä. Discordia, mihin se nyt meni? Oh, for God's sake, tuu tänne sieltä! Seuraavaksi pitää... ja... kyllä saadaan. Näin. No okei, siinä oli kaikki support-hahmojen uudet apelityt. En siis yhtään niinku tiedä, mitä puolitko näistä niinku teki. Mersillä oli se ulti oli muuttunut, sitten joku ehkä joku pieni muutos. Tää ampuu välillä nopeammin tää etsiä, niin ja joo. Kuka saa play of the game? Mersi. Alright. Tota harvemmin näkee, mutta nyt tässä Mirrorwatchissa näkee, kun Mersi saa play of the game. Durando. Okei, ja pelataan DPS-hahmolla. Bastionin tän uuden apelityn mä tiedän, jos on se ulti, että se droppaa aina troneja. Tai se on siellä niinku pikkukätyreitä. Mikä on Eko? Ekolla on musta mitään hajua. Mitä mä sanoin edes? En tiedä. Ei, nää on kaikki kai hyviksiä, joo. Kaikki nää DPS-hahmot on hyviksiä. Ekolla ei oo mitään skinia edes. Mutta Eko on silti saatavilla täällä. Mikä on Ekon muutos? Mua kiinnostaa katsoa, mikä tää muutos on. Okei, toi leijuminen kestää paljon lyhyemmän ajan kuin ennen, mutta sehän on vaan downgrade. Tai toki se tuossa on pienempi cooldowni, mutta eihän tuossa ole niinku mitään kivaa toi cooldowni. Tai toi niinku kesto tuossa apelityssä on noin pieni. Selvä. Eli siis lyhyempi lento tai leiju. Mikä, onks tää uutista jotenkin muuttunut? En mä tiedä, toi on tosi iso downgrade, jos toi leijuminen kestää vaan paljon vähemmän aikaa. No. Mutta se on paljon nopeampi. Oho. Sieltä! Osuisko? Eko yks pelin vaikeimmista hahmoista käyttää. Sieltä! Oi että toi Mersillä ei mitään chanssiä. Mä en anna mitään armoa tolle. Tänä oli mun kuplat vähän pukas. Onko se uusi apelity? Mä en tiedä. Noi kuplat enti pukaava. Sieltä! Hyvä damage, onko? On ihan hyvä damage. Ui, tää oli uusi leijuminen tosi nopea, herran jumala. Jännä muutos. Älä nyt please kuole! Mene! Mikä täällä on ketään? Mä voisin leijua tänne. Herran jumala, toi leijuminen on outo. Se on noin nopea. Sieltä osuisko? Ei saakeli. Mene! Ei, se oli ton leijumisen takia. Mä en oo tottunut. Tässä on jotenkin oudot kontrollit tässä uudessa leijumisessa. Se jotenkin tuntuu tosi, en mä tiedä, vaikealta ohjattavalta. Ai. Mutta onks täällä jotain muuta uutta tällä ekolla? Olisiko ultissa jotain muutosta? Herran jumala, toi leijuminen on outo. Se tuntuu tosi oudolta käyttäessä. Ja noin muuten noin kuplapommitkin liikkuu jotenkin oudosti. What? No, ammataan tätä kilven takaa. Onks
ton Riskan ultima, onks toi muuten vaan tällä Riskalla koko ajan tommonen. Ah, noi on ohjautuvia noi pommit, no sehän muuttaa ihan kaiken. Ja tuolla Vinovilla on joku minikillempi, herran jumala. Ammutaan noin ja ne ohjautuu. Joo, vähän siistiä. Se oikeesti menee niinku tonne asti. Unohan, että niillä on Vinovi. Jos mä niinku näet niillä on Vinovi, mutta mä en prosessoinu mitä se meinaa se Vinovi. We don't care. Hitto, toi Doomfist pitää saada hengiltä. Toi Doomfist pitää päättää, sen elämä ei saa jatkua. Vittää, ei mä... Nyt mulla menee hermot. Mä en voi vaihtaa hahmoa, mä voin se vaihtaa hahmoa, mutta kun mulla on ulti ihan justi ja mä haluan nähdä mitä tää ulti muutos on, jos tässä on joku muutos. Osuuks se niinku tonne? Ne osuu tonne asti, holy shit. Ja mulla on duplikeetti nyt. What? Mä oon vaan taas Eko. Eli mä oon niinku, mä oon nopeemmin ampuva Eko. What? Selkeä, onks niillä Eko? Ei niillä kai Eko. Mä mietin miksi mä oon Eko, mutta ilmeisesti on duplikeetti on, että se muutut vaan nopeemmin ampuvaksi Ekoks. Ja ainakin mä haluan vaihtaa hahmoa, ei niillä kai ollu Eko, joo. Selvä. Kokeillaan sitä vaikka Sombraa. Sombraa mä näin jotain jo, että siellä on jotakin joku uusi hakkerointi tai jotain. Mä pystyn hakkeroida, selkee. No ei sitten. Ei tarvi. Oi, mikä toi rivaus on jo vähän nopea tuolla Mersillä. Herran jumala! Apua! Ei, mun virus on näkki. Kiitos Zeniatta. Halleluja sun kanssa. Mä käytän väärin apilityä. Miks mä musta enää miten Sombra toimii? Saakelin Doomfist jollaan kiilepi. That's too much for me. Mä oon tottakai sitä pitää laulti just nyt. Mä voin hakkeroida mun tiimiläisiä, mitä se meinaa? Aa, ne alkaa ampua nopeemmin. Ei sen näkäsä mut Zeniatta ampu nopeemmin, koska täällä Zombran hakkerointi nopeuttaa sun tiimiläisten ampumista kai. Ainakin se on mun käsitys tästä. Ja se oikeesti hävittiin tää. Mä oon ikinä tässä saakelin Doratossa hävinnyt näin nopeesti. Okei, mikäs otetaan? Doomfistilla on se kirve, mä tiiän jo, mutta onks Doomfistissa jotain muuta eroa? Tsaruasta mä en tiedä yhtään mikä on Tsaruan muuta, se on Tsarua siis. Hetkinen. Aa, okei, nää räjähteet menee suoraan eteen, mikä tipuu. Nice, tää on siistiä. Okei, ja sit ultissa varmaan kun muutos vielä. Oi, hyvää damakea sieltä, kato, hyvät damaket alkuun. Tää on jännätä, kun tää ampuu suoraan eteenpäin. Herran jumala, vähän voin vaan tehdä tällä. Toivon, että ne kävelee noin. Sieltä. Ai kiitos lisäpoverista. Kyllä. Power is mine. Siitä. Tuntuu, että ettei mitään damakea. Miksi? Mä nyt jollakin ekolle häviä. Ja Riska tulee lyömään vasaralaisesti mua päähän. Kiitos ihan helvetistä. Just sain maksimipoveri. Oi. Riska. Ammu sitä, ammu! Miksi te ei ampunut? Eikä nyt alkanut lataa, kun ei saakeli. En mä nyt kuole taas. Miksi mä voin pelata näin paskasti? Noi. Hiiliä tänne. Miks tää uusi ampuminen ei tunnu niinku osuvaan yhtään mihinkä? Siitä. Hyvää damage. Et sun kilvellä... Eiku mitä? Reskan kilpi kestää vaikka kuinka paljon. Fair. Täysin reilua. Okei, mä menen täältä. Näin. Ammu vaan, niin sakeli homein pommit minuun. Oi, ne tulee, mä en kerennyt väistää niitä, saakeli, onneksi niitä niin paljon damagea kuin normaalisti. Tää ainakaan ei vaikuttanut siltä. Sinne vähän räjähteitä. Voisi jättää kilvelläkin tiimellä sinne kohta, kun on tuossa alhaalla fightaamassa. Eiku hetkinen, ei kun mä laitan kyllä kilven minua ja ammun sinut. Ai, mitä? Siis yksi Mersin ulti tuhoo kokonaisen Tsaruan kil... Kahdella siis herran jumala, toi Mersin ulti on ihan OP. Rally to me! Okei, missä? Tuolla... Mä saan pelkkää assista, en mä tee niihin mitään. Sinne kilpi. Okei, Riska kuolee sinne. Et revaa sitä, saakeli, et revaa! Ei! No, ammutaan toho! Aa, toi tynää poispäin! Aa, se olisi niin tällainen pakko, se olisi se normaali ulti. En mä voi kyllä valittaakka. Mä kyllähän mä just valitin. Siitä. Hyvä. Eli se niinku työ... Ja mä vähän kuvittelenkin, että toi niinku reversi siitä Tsaruan ultista, niin toi tönää vaan poispäin ne vastustajat. Make sense. Oi jättä, mulla on paljon poveria, nyt ei kuolla. Paitsi että... Mitä? Eli R1 on vaan niinku kilpi. Herran jumala. Nice. Krupappia. Mä voin katsoa mun kilpi heti, kun toi eessäpäin. Siitä vaan. Tää on muuten hiili niinku syöksy alaspäin. Toi hiilaa. Mikä hiili, ei muka Doomfist nyt yhtäkkiä. Oi.
Ei, jättäkää mut rauhaa! Mikä teillä on? Siitä... Näin. Kuole. Häh! Me hävittiin tää, voi helvetti. Ihan hyvä, että hävitään tää. Tulee liian pitkä video, jos me ei niinku voitettais nää seuraavat 2 roundia. Et hyvä, että hävittiin. Tää uusi duvista on kyllä mielenkiintoinen. Otapa vähän damakee, ota vähän damakee. Ottakaa vähän damakee. No ei sitten. Aa, nyt se otti. Aa, mä kerran hiilvasta. Come on! Oi, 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 mä olin tuolla sekunnin. Ja mitä käy? Ei hyvin. Oi, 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 oi. Siitä. Hetkinen, miten se ei osunut? Come on. Onks meillä sompera? Mä ammuin edesko nopeammin, niin kuvittelin, että meillä on sompera. Siitä. Kuolen nyt. Blokaa taas sitten. Siitä. Pysy kaukana, mä haluun hiiliä mun tosta hypystä. Reinhardi on kohta meidän, mutta mä en tiedä, pystyks mä pysyyn täällä pitkään. Hyvä, että mä muuten väistin, mä en nähdy tää Reinhardia. Hyvin ajoitettu. Sit siitä... Ei perse! Mä kuolen nyt! Herra jumala, ei ne homing pommit tulee tänne! Ei, mä tarvii hiiliä! Hiilatkaa, ei kuka, siis onks meillä hiileriä? Eiku hetkinen, en mä tiedä. Yritän vaan, aina kun toi osuu kilven läpi, en mä muistanut. Oi. Siitä suora syöksy. Hyvät demaket. Ai, väistä. Ai. Kiitos hiilistä, Mersi. Loistavaa duunia, Mersi. Näin. Siitä. Pysy kaukana, stay away from me. Osuuks täältä? Mikä toi yhden hahmo joku sapin, että herran jumala, mikä toi hahmo edes on? Jos on Mersi. Ja. Kyllähän mä sen tiiän jo. Oi. Kuole. Loistavaa. Pääsin viimein erotusta Brigittestä, joka on kiusannut mua koko tän ajan. Yritä vaan! Et sä mua voita. Näin. Kiitos hiilistä. Mä oon tässä ultissa jotain eroa. Testa taas. Ammutaan vaikka tähän. Oi. Ei sen aika näyttänyt siellä mitään eroa. Näin. Es. Apua. Toi rivaus on teki tosiaan sitä, onko se rivaa niin nopeesti. Toi Mersi on ihan OP tässä. Ai. Oi, mä blokkasin ton! Herran jumala, mä ajattelin, että pystyis blokkaamaan. Mut sit heittää pulsepommin toi mir... Siis mistä lähtien toi saakeli Tracerin pulsepommi osuu pelaajiin? Hiilisyöksy! Ei ois nukkehenkä. Loistavaa. Oi, saakeli, mulla on vähän niinku... Seuraajia tässä. Okei, mennään tästä! Ei ihan osunut siihen. Okei, oi! Ei, perkele. Mitä mun syöksyä tapahtuu? Tää on siellä niinku sillä... No, se kuolee siitä. Yrittäkää vaan! Ei saakeli, toi on ihan OP toi revaus. Tai onnistuuko se itse revaamaan? Mä en ole ihan varma. Oi. I need healing! Come on, onks täällä ketään hiilaamassa? Kiitos, Mersi. Paremmin myöhään kuin ei milloinkaan. Tästä... Tää on Tracerillä on tuolla se kimikki. Mä en tiedä, mikä ton Tracerin kimikki on. Oi. Mutta mä en kyllä tätä sakeli... Joo, en mä pysty enää blokkaamaan mitään. Mitä? Miten ne pääsi meidän taakse ja missä välissä? Tracer ei mä ymmärrä, mutta koko tiimi oli meidän takana. No, ne voittaa taas, se on hyvä asia. Mä edes yritän enää pelata. Nice! Mutta siinä on. Ei päästä muuten testaamaan tota reiskaa, mutta kyllähän mä niinku näin jo mikä sen uusi kimikki. Mutta ihan siisteinä uudet hahmot kyllä. Tai näitä niinku hahmojen uudet abilityt, mitä tässä on. Mutta tosiaan siinä on tää Overwatch 2 video. Tästä pitää sitä videosta. Jos pitää sitä videosta, ottakaa tänne videolle tykkäystä. Tilatkaa mun kanava, mulla on somasta. Ja me nähdään tulevissa videoissa ja streameissa. Ja siihen asti se on... Hei!